Aseta lämpöpumpun pistotulppa pistorasiaan. Aseta automatiikan johdonsuojakytkin F10 päälle. Näyttöön tulee valo ja säädin päivittää asetuksia pienen hetken. Tee lämpöpumpun käyttöönottoasettelu. Aseta kellonaika ja päivämäärä. Aseta lämmityskäyrän kaltevuus ja käyttötapojen asetusarvot. Laitteen lämmityskäytön asetukset ovat lattialämmityskohteen mukaiset. Mikäli asennuskohteessa on patteri tai muu korkeammat asetusarvot vaativa lämmitys, tulee lämmityskäytön asetukset muuttaa ohjekirjan mukaisesti. Asetukset muutetaan asiantuntijatasolla parametrilistan kohdassa lämmityspiirin raja-arvojen asetteluun.